ja mukataa täällä meneillään. Kahdella grillillä on täällä pahdettu ja nyt kerkiää jo grillaa. Kakarathan ne on aina ensimmäisenä tietysti siellä kyllä. Kipot heiluu kyllä kiitettävästi. Mutta kyllä tässä ruokaa piisaa. Niin kuin mainittiin, niin se aivan heti loputtiin. Mä menen häin. Piisaa laittaa tuohon, että eli joudui pannamaan jarruja päälle, että ei aivan kaiken aikaa täytetä laumasta. Tämä pikkuisen välillä. Tämä on vielä. Ja kasviksiakin on vielä. Ja tuohon lisää vielä pöydässä. Että piisaa hyvinkin.